vedolla full pull tässä siis täyden vedon mitta on tuo 70 metriä. Sami Finnilältä ja Pea Victorilta sitä tulee myös full pull, eli tässä luokassa nähdään tänään sitten pullo. Se on erittäin hienoa, että saadaan kunnon kilpailuun 70 metriä. Katsotaan tuleeko tässä sitten kolmas. Kyllä tulee, eli kaikki kolme kilpailijaa vetää ensimmäisellä kierrossa täyden full pullin, eli hetken kuluttua mennään pull-offiin ja siellähän sitten täyden... Ja näin tuo veto on hylätty, menee tuon sivurajan yli. Noissa koneissahan on monenlaisia turvavarusteita, näette tuon turvallishäkiin. Siellä kumminkin on laitamäki ja pitkä mäki, meidän ajan kilpaa ihan oikeasti. Että sanotaan, että pitää osata ja onnistua. Juuri näin, ja tosiaan sanoit, että ilmanpaineita ei enää säädetä, ja sehän johtuu siitä, että koukun korkeus on Supersport 4500 kiloisten luokassa, ja täällä tällä hetkellä irrotellaan lavetti ja sitten tuosta väliin. Lasse vetää tämän toisen vedon vetäämme full pullin, eli täyden vedon, eli hetken kuluttua lähdetään sitten kaikkien 4 kilpailijan voimiin tuonne pull-offiin. On tulossa siis 55-17. Ja vedon mitta 57-87, eli näin tämä tulokset ovat seuraavat tässä logossa Pea Victor Sami Finnillä voittajana 63-47, toisena sitten Lasse Finnillä Eleonora 57